Tervetuloa joulukalenterin toisen osan pariin. Toinen luukku, toinen päivä. Ja ihme valaistus. Mä oon tällä hetkellä mun olohuoneen lampun alla, mutta tarkoitus ei olekaan näyttää tätä beautiful facea tässä, vaan tarkoitus olisi alkaa käsittelemään tota mun pöydällä oleva juttu, minkä te näette jo tuolla otsikossa. Eli vaihdetaan kameraa. No niin, ja siinähän olisi Yeti Caster, elikäs, niin kuin tuosta kuvasta nähdään, tommonen setti siellä pitäisi olla, siinä pitäisi olla toi teline, shock mount ja Blue Yeti mikki. Minkä takia mä hommasin tän, jos käännetään tässä, niin tässä on tää mun nykyinen pelisetuppi. Tossa olisi green screen, kunhan mä saisin hommattua valaistuksen siihen. Tossa on mun tietokone, tietokonetuolinäytöt. Mut sit kun katsotaan, tässä on tää perhanan kulkureitti, niin tää mikkitelinen vie koko tän kulkureitin tässä sohva ja pöydän vieressä. Eli kun mä tuolta lähden tuolta käytävältä, ding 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 ding, perhana siinä on mikkitelinen eessä. Ja toi mikki on alkanut viime aikoina kesken striiminkin silleen, että se vaan katkaisee yhteyden, että mä joudun repi tota johtoa tosta irti ja laittaa takaisin, että se toimii, niin nyt toivottavasti mä saisin säädettyä jollain tuolla telineellä itselle vähän paremman striimisetupin. Lähdetään katselemaan tuota pakettia. Eli tässä nyt vielä nähdään Blue Yeti Caster ja tämmöiset setithän sieltä löytyy, niin koitetaan alkaa repiä tätä pakettia auki. No ainakin on pehmustetta. What is this? Täällä on toi klämppi vissiin. Siinä on vähän tuossa sitä shock mounttia. Tuossa on tuo telinettä. Tuolta löytyy itse mikki ja joo, lähdetään purkaa tätä bagettia. No niin, nyt on koko setti pöydällä. Tämmöiseltä siis näyttää tuo paketin sisältö. Hyvin oli kyllä pakattu ja ohjekirjatkin löytyi sieltä, mutta tosimiesen ei lue ohjeita. Eli mä luen noi ohjeet tossa ja lähden sitten väsäilemään tota. En varmaan näytä joka ikistä vaihetta, mutta katsotaan mikä on seuraavan. No niin, päiväkin on jo vaihtunut tässä ja tällä hetkellä toi mun mikkitelinenhän näyttää aika lailla tolta. Pientä vääntöä oli sen kanssa, että miten päin toi pitää asentaa. Toi nyt ruuvattuna tuohon kiinni. Se menee tuosta ja itse mikkihän on tässä, melekonen möhkelehän se on. Tässä on vaan just tyhmä juttu, että tää vilkkuu punaisena tää mikki, kun se on mutella. Ja sitten kun se on päällä, niin siinä on tasainen punainen valo. Se on kyllä vähän outo sydemi. Mutta ei siinä ihan. Ja jees, tää mun kulmaus on vaan ehkä ongelma, koska tää mun olohuoneessa ylipäätänsäkin kaikuu vähän. Niin sitten toi mikkikin olisi semmonen, että se ottaa sen kaiunkin vähän ja sit siinä se äänen laatu ei ole tällä hetkellä niin hyvä. Nyt se on kuitenkaan tuossa tässä kulkureitineessä. Tai sitten tässä ihan näytöllä naamaessa, kun mä pelailen, niin se on ihan jees, mutta pitää varmaan noita asetuksia koittaa säätää tai vielä jotain kahtoa, mutta tää nyt on ihan kunnossa. Eipä mulla sen ihmeempää tähän tämän päivän videoon nyt sanottava, että palaillaan huomenna asiaa taas sitten seuraavan videon parissa. Siihen asti. Hei hei!